Niin, 0%, joo. Niin, 1 000 000 pelaajaa on ollut tällä pelillä. Ei riittää. Niin, kuinka paljon siellä on ihan sama voisi. Sekään ei kerro koko totuutta, että joku on voinut pelata vaan kuukauden tai joku on grindannut ihan pitkä kauan, mutta on saanut pidettyä. This is the part where you run. Niin, missä mennään? Ei ole väliä. Mennääks tonne? Nyt me varmaan mennään. Ehkä tässä on jo hyvä hyppää. Täs! Hostile operator! Missä oot? Ois katol. Sain yhden. Katol on tuossa. Pelaa ihan. Siinä on varo, siinä on yksi ghosti sun vieressä. Seuraa Jorma tonne niin, mutta... Hyvä. Pelaat sen ghost. Downi. Hyvä. Gather the safe zone. Claymore stab. Pistin Claymore siihen. Nyt kone lensku sinne äijä. Lens. Miss. Tuolla kas. Ylhäällä ammutaan. Ja tuolla mennä. Malware is safe along. Mene tähän. Mä taas jumis. Engaging shooter. Yes, is closing in. Mä stannasin, stannattu. Siinä on kaks, siinä on kaks. Mä oon downin. Ei vittu, sivus tulee, sivus tulee. Voi vittu. Voi vittu, täällä olisi näitä. Mä lähden vaan juoksen vittu ihan niitä kohti. Pääsin peli. Okei, okay, hyvä. Tossa. Mä tuun suojelemaan sua. Tossa. Mä asun vieressä. Oi vittu vaan se on Victoria. GG me. Ei to mikä voitto. Ei mä en kerran ottaa kuvaa. Fucking GG. Tai sitten jäähdytellään ja mennään ehkä klassiin tai johonkin. Niin ihan kummin vaan. Saat päättää.